Well, good evening, everybody. This is Dr. Peter again. Hey, and this is Mecca. Good evening. We are very excited that you are part of this webinar tonight. We want to learn all about our GenLife products. Ollaan tosi iloisia, että osallistumassa meidän webinaariin tänään ja että olette kiinnostuneet kuulemaan GenHealthista ja GenLifein tuotekehityksestä. We've just shown you our new corporate GenLife video. I hope you liked it. Olette juuri ihan ensimmäisenä nähneet GenLife corporate esittelyvideo. Toivottavasti tykkäsitte siitä. It is part of our Gen app. You can find it there and also on our YouTube channel. Video löytyy myös ja meidän YouTube-kanavalla. We've just came back from a long tour in Scandinavia. We're back in Munich, and we're really excited by all the enthusiasm we see for GenLife and GenHealth. Ollaan juuri tultu pitkältä kierrokselta Skandinaviassa ja ollaan tosi innostuneita siitä, miten paljon kiinnostusta GenLife ja GenHealth herättää. Ja kuitenkin on tosi kiva myös pysähtyä kotiin välillä tänne Müncheniin. Now I'm going to start our presentation right now so that you can follow what we're going to talk about today. Aloitetaan esitys ja näette tuossa noita kuvia, niin pystytte seuraamaan, että mistä tänään puhutaan. GenLife, of course, has been started already a number of years ago. GenLife on saanut alkunsa jo monta vuotta sitten. It all had to do with, well, frankly, my background and Mariel's background. We wanted to start an enterprise in personalized nutrition. Koko tarina alkaa Peterin taustasta ja hänen historiasta ja tietysti myös minun taustasta ja meidän yhteisestä toiveesta aloittaa yritys yhdessä. And we will say it right away, we're not the only ones who dream of a future of being able to deliver everybody exactly what they need. GenLifein tarina alkaa henkilökohtaisesta ravitsemuksesta ja ihan alkuun pitää tunnustaa, että me ei suinkaan olla ainoat, jotka tästä unelmoi. We spent both many years in companies that serve the world by providing first-class nutritional products. Me ollaan molemmat oltu vuosia työssä yrityksissä, jotka tarjoavat maailmanluokan ravintolisätuotteita ihmisille ja asiakkaille. So it's fair to say that we both believe in the value, the strength, the health benefits of nutrition. Ja siksi on reilua sanoa, että me molemmat uskotaan tosi paljon ravitsemuksen ja ravintolisien terveysvaikutuksiin ja hyvinvointia lisääviin vaikutuksiin. And when we talk about your health, we have to be certain, and we have to deliver to you science-based. Kun me puhutaan terveydestä, niin tieteeseen perustuva. There's concern on my mind all these years when I was developing products for the world. Mun ajatuksissa kaikkina niinä vuosina, kun olen tehnyt tuotekehitystyötä useissa maissa maailmassa, sellainen ajatus, joka on häirinnyt minua tosi paljon. And that's simply the frustration that even though we make products that are good, they are not good for simply everybody. Se on tosi paljon häirinnyt minua, että vaikka tehdään hyviä ja korkealaatuisia tuotteita, niin ei voi olla niin, että yksi sama tuote on kaikille paras. Because from a biochemical perspective, it just doesn't make sense that everybody should be exactly the same. Biokemian lähtökohdista ei ole mitenkään järkevää ajatella, että me kaikki tarvittaisiin samanlainen tuote. So yes, there are many health risks that we have access to, but everybody has a little bit of different risk profile. Toki on paljon sellaisia terveysuhkia ja riskejä, joihin on ratkaisuja olemassa, mutta on vaan tosiasia, että meidän biokemia on hiukan erilainen. See, what most companies do in the world is they make a product and then they try to convince that you need that product. Useimmat yritykset maailmassa lähtee siitä ajatuksesta, että ne tekee tuotteen ja sitten niiden täytyy vakuuttaa asiakkaat siitä, että tämä tuote on heille juuri. We wanted to turn that message around. Me haluttiin kääntää se viesti toisinpäin. We believe we first have to find out what you need. Me uskotaan, että ensin täytyy selvittää, mitä sinä tarvitset. And then start making a product that exactly matches that. Ja sitten tehdään tuote, joka sopii juuri tarkalleen sinun tarpeisiin. And that's the vision of GenLife. Ja se on GenLifein visio. That is what we both want to do in this business. Se on mitä me molemmat tästä yrityksestä saamme. And we are proud to say that we have been able to manage.
Ja me ollaan tosi ylpeitä siitä, että voidaan tänään todeta, että me ollaan onnistuttu meidän tavoitteessa. We haven't been able to do it alone because we need partners in the vast world businesses to make this dream a reality. Eihän me tokikaan tätä yksin tehty. Me on tarvittu kumppaneita, partnereita, joiden kanssa tästä unelmasta on tehty todellisuutta. First of all, very important is how do we know what your body needs? Ihan ensin on tosi tärkeää siis selvittää, että mitä sun keho tarvitsee. I mean, it's not that easy to provide that answer. Siihen vastaaminen ei välttämättä ole hirveän helppoa. Some people think it's enough to ask a few questions. Jotkut ajattelee, että riittää, kun kysyy muutaman kysymyksen. Yes, and that's the first step to getting an answer. Ja kyllä, se on ensimmäinen askel vastauksen saamiseen. But unfortunately, answers to questions are not simply the truth. Valitettavasti vastaukset niihin esitettyihin kysymyksiin ei ole aina totuudenmukaisia. Second approach is taking a blood test. Toinen lähestymiskulma tähän on se, että otetaan verikoe. Find out what kind of nutrient status you have today. Selvitetään, että mikä sun ravitsemuksen taso on sun veressä tänään. But that's a moment in time, and even if I have that answer, where do I know where you need to get to? Mutta se on vain hetki ajassa. Tulos on hetki ajassa ja kuva tästä hetkestä, mistä sitten tiedetään, mihin sun pitäisi päätyä. It's all nice approaches, but ladies and gentlemen, DNA. Nuo edellä kuvatut lähestymiskulmat on ihan mahtavia ja ne on vaihtoehto. Mutta hyvät naiset ja herrat, DNA on paras tiedonlähde. DNA is the code, the manual to our body. DNA on koodi, manuaali meidän kehoon. We get it half from our father and half from our mother. Puolet siitä tulee isiltä ja toinen puoli äidiltä. Every cell has 23 chromosomes comprising of that DNA code. Jokaisessa solussa on 23 kromosomia, jotka pitää DNA-koodin sisällään. And our body has translation mechanisms of that code into biochemistry. Ja meidän keho on lukija, joka kääntää tämän koodin meidän biokemiaan. Now our DNA is for most of us exactly the same. Meidän kaikkien kohdalla DNA on enimmäkseen samanlainen. Of course, because most of our biochemistry is exactly the same. Ja se on tietenkin ihan selvää, koska myös meidän biokemiasta valtaosa on ihan täsmälleen samanlainen. The DNA code is built of different sections that we call genes. DNA-koodi rakentuu erilaisista palasista, irrallisista palasista, joita me kutsutaan geeneiksi. And every of that gene codes for a specific function in our body. Ja jokainen geeni koodaa yhtä spesifiä funktiota meidän kehossa. Mostly it is for specific enzymes, which are proteins with a certain functionality. Useimmiten se koodaa entsyymejä, jotka on proteiineja, joilla on joku tietty tehtävä. Now, if that codes describes a perfect enzyme, you have a perfect mechanism of that enzyme in your body. Jos sun koodi kuvaa täydellistä entsyymiä, niin sun kehossa tämä prosessi toimii täydellisesti. But for many of us, unfortunately, there are some slight variations in that code. Useimman meidän kohdalla, ja itse asiassa kaikkien kohdalla, on hienoisia eroavaisuuksia tuossa koodissa. And that is exactly on which we can base your risk analysis for the future. Ja juuri näihin variaatioihin voidaan perustaa sun riskiprofiili sun tulevaisuuden osalta. Large scientific groups in the world and many universities are linking specific codes and specific variations in codes to future health concerns. Kansainväliset tutkimusryhmät yhdistää jatkuvasti lisää geenejä ja koodeja niihin terveysriskeihin, joita me tullaan tulevaisuudessa kohtaamaan. And today it is possible to determine that code very efficiently and also afford it. Tänään tuo koodi voidaan määrittää hyvin tehokkaasti ja myös kannattavasti. A couple of years ago, when I did my first DNA test, it was more than a couple of €1,000 to be able to do that. 8-9 vuotta sitten, kun mun ensimmäinen DNA-testi tehtiin, niin sen hinta oli 2-3 tuhatta euroa. And today you can do it for a couple of hundred. Tänään se voi tehdä muutamalla sadalla. Now that was a very important first step that we needed to achieve to be able to start GenHealth. Ensimmäinen tärkeä askel, joka meidän piti ylittää, oli, että miten teitä testataan, kun oltiin perustamassa GenLifea. And I mentioned a couple of times risk profile, but we're in fact talking about our complete life. Mä oon tässä muutaman kerran maininnut riskiprofiilin, mutta itse asiassa me puhutaan meidän koko elämästä. If there's anything we're facing, all of us, it is the simple process of aging. Jos jotain kaikki joudutaan kohtaamaan, niin se yksinkertainen
ikääntymisen prosessi. Aging is not a disease, but it happens to us all. Ikääntyminen ei ole sairaus, mutta se tapahtuu meille kaikille. And it can lead to very serious health concerns or to everyday simple things but we don't feel well. Se voi liittyä tosi vakaviin terveysryhmiin tai sitten yksinkertaisesti kokemuksiin siitä, että ei voida hyvin. Aging has changed a lot over the years. Ikääntyminen on muuttunut paljon vuosien varrella. Whereas a couple of hundred years ago, we lived much shorter. We lived only 45 years. Parisataa vuotta sitten me elettiin paljon lyhyemmän aikaa, noin 35 vuotta. And at the end of our life, the reasons for dying were completely different than today. Ja meidän syyt elämän päättymiseen oli täysin erilaisia kuin tänään. Good examples were tuberculosis or infections or simple accidents. Hyviä esimerkkejä niistä syistä, joihin elämä päättyi, oli tuberkuloosi tai tulehdusterveydet tai esimerkiksi onnettomuudet. Now today, we have solved many of the health concerns that we were facing a couple of hundred years ago. Tänään noi syyt, joihin elämä päättyi, niistä valtaosa on ratkaistu. And that's great, but it also comes at a cost. Se on ihan mahtavaa, että ratkaisut on löytynyt ja on edetty, mutta se myös tuo mukanaan uusia riskejä. Kind of diseases today. Kyllä me elämme pidempään, mutta sairaat erilaisia. These health concerns are what we call degenerative. Nämä sairaudet ja terveysuhkat on hitaasti kehittyviä. That means they are slow to develop and they take 20-30 years before they emerge on the surface. Ne kehittyy hitaasti ja kestää 20-30 vuotta ennen kuin ne tulee esiin. A few examples are cardiovascular disease, the number one reason for dying. Muutamia esimerkkejä, jos otetaan, niin sydän- ja verisuonisairaudet on suurin syy elämän päättymiseen tänään. Cancer, Alzheimer, and another few more can be listed. Syöpäsairaudet, Alzheimer, on niitä monia muitakin. And you know what? I believe that our body is very well equipped to prevent most of the health concerns we're seeing today. Minä uskon, että meidän keho on hyvin varustautunut huolehtimaan ja ehkäisemään useimmat näistä tämän päivän sairausuhkista. That's because our body has lived through evolution, years of development to who we are today. Ja se johtuu siitä, että meidän keho on elänyt miljoonien vuosien läpi päätyäkseen, millaisia ollaan tänään. There are many examples of enzymatic mechanisms in our body that are there just to prevent us from becoming ill. On useita esimerkkejä enzymaattisista mekanismeista meidän kehossa, jotka on siellä yksinkertaisesti vain ehkäistäkseen meitä sairastumasta. And I believe we need to help our body do what it does best. Minä uskon, että meidän täytyy auttaa meidän kehoa tekemään sen, mikä se tekee parhaiten. And that is by providing it the tools it needs to stay healthy. Ja se voidaan tehdä tarvittamaan keholle työkalut, jotka se tarvitsee pysyäkseen terveenä. And those are nutrients. Ja näitä työkaluja on ravintoaineet. Now when I talk about health concerns, don't forget that most of our life we're healthy. Kun mä puhun terveysuhkista, niin älkää unohtako sitä, että suurimman osan meidän elämästä me ollaan terveitä. So when I talk about providing our body with the tools, I'm talking about our whole lifespan, also in the healthy years. Kun mä puhun siitä, että meidän täytyy tarjota meidän keholle työkaluja, niin mä tarkoitan ihan koko meidän elämää, myös niitä terveitä vuosia. Our body needs those tools and we need to give it to them so that our body can function optimally. Meidän keho tarvitsee työkaluja ja meidän täytyy, jotta se voisi toimia optimaalisesti. Now when you make a selection of health concerns, you of course look at some data sources. Silloin kun mietitään terveysuhkia, niin täytyy toki katsoa tiedettä ja tilastoja. And here you can see the top 5 health concerns for dying in Europe. Tässä on 5 suurinta kuolinsyytä Euroopassa. As you can see, they're all examples of these degenerative diseases. Kuten huomaat, niin nämä kaikki on esimerkkejä rappeutuneista ja hitaasti kehittyvistä sairauksista. When we decided to make a selection for the health concerns that we want to test on, we went to this data. Silloin kun me valittiin niitä terveysuhkia, joita halutaan testata, niin me katsottiin noita tilastoja. We had 2 criteria to put health concerns and biological mechanisms on the testing list.
Meillä oli 2 kriteeriä, jonka perusteella joku sairaus päätyi meidän testattavien joukkoon. First of all, there had to be relevant health concerns and relevant biological mechanisms. Ensimmäisenä meillä täytyy olla relevantteja ja relevantteja ajankohtaisia biologisia mekanismeja. And with relevant, I mean you had to see it around you. You had to have it in your family. You had to be worried about it yourself. Näillä relevanteilla tarkoitetaan niitä, jotka me nähdään meidän ympäristössä, meidän perheessä, sellaisia terveysuhkia, jotka huolestuttaa meitä. Second criteria, there had to be a nutritional angle to provide a solution for that health concern. Ja sitten toinen kriteeri on, että täytyy olla ravitsemuksellinen ratkaisu, vastaus näihin terveysuhkiin. Because in the end, we want to provide a nutritional product to help you stay longer healthy. Koska lopputuloksena me haluttiin tarjota ravitsemustuote, joka auttaa pysymään terveenä ja hyvinvoimaan pidempään. So these are the health concerns we put on the list. Tässä on ne terveysuhkat, jotka me laitettiin listalle. From cardiovascular disease to oxidative stress, which is an underlying factor of many health concerns today. Sydän- ja verisuonisairauksista oksidatiiviseen stressiin, joka on taustatekijä useiden terveysuhkien osalta tänään. Alzheimer disease, Alzheimer. and for example, the last one, eye health problems. Tai tuo viimeinen, joka on silmän. We believe at GenHealth build the list to the most relevant, most intervenable health concerns. Uskomme, että GenHealth on onnistunut naulaamaan listalle kaikkein merkityksellisimmät terveysuhkat tänään. Now we have collaborated with Novogenia in Austria. Me tehdään yhteistyötä Novogenian kanssa Itävallassa. I encourage you to look up that lab. Novogenia is a state-of-the-art ISO-certified genetic testing lab. Novogenia on huippuluokan ISO-sertifioitu DNA-testilaboratorio. They specialize in automated robotic DNA analysis. Ja he ovat erikoistuneet automatisoituun robottien tekemään DNA-analysointiin. And together with us, we've selected 52 different genes, parts of DNA that are going to provide an assessment of your health. Ja yhdessä heidän kanssaan valittu 52 geeniä, jotka kertoo sinun terveydestä. How does it work? Miten tämä toimii? When you register as a GenLife Health Advisor or a customer with us, Kun rekisteröidyt GenLife-asiakkaaksi tai GenLife Health Advisoriksi, you get in the mail a box like you see here on the picture. saat postissa tuollaisen laatikon, jonka näet tuossa kuvassa. This box is a normal DNA sample taken. Tämä pakettilaatikko on ihan normaali DNA-näyteenottopakkaus. It contains cotton swabs. Siellä on puuvillapuikkoja. You swipe them through your mouth. Sä laitat puikon suuhun, You take thereby DNA from your cells, ja kun pyörität sitä suussasi, niin siihen tarttuu soluja. and you send it back with a normal mail to our Gen Lab in Austria. Ja sitten sä lähetät sun testipakkauksen, näytepakkauksen postissa GenLabin Itävaltaan. Now we take 3 samples just as a precautionary matter that if the first sample is not good enough, we have a backup. Me otetaan sulta 3 näytettä varmuuden vuoksi. Jos ensimmäinen näytepuikko ei sisällä riittävästi solukkaa, niin sitten on vielä 2 varalla. But if you take a very good sample, it's going to take 6 to 10 business days after it's received in Austria before you get your Gen test result. Mutta jos on ensimmäinen näyte oikein huolellisesti otettu, niin vie noin 60 työpäivää siitä, kun sun näyte saapuu Itävaltaan, kun sun testiraportti on valmis. That report contains your health assessment. Sen testin raportti sisältää sinun terveysnäkymäsi tulevaisuudessa. I'm going to give you a few examples of the information in that report. Aion antaa teille muutama esimerkin siitä tiedosta, mitä tuossa raportista löytyy. Now, of course, it's a personalized report, so it's only valid for you when you get it. Toki on hyvä muistaa se, että raportti on henkilökohtainen, joten kun sinä saat raporttisi, niin se koskee vain sinua. Here you see the results that we measure for heart disease. Tässä näkyy ne tulokset, joita mitataan tutkitaan sydän- ja verisuonisairauksien osalta. The first column is the different genes that we test for this health concern. Ensimmäisessä sarakkeessa nämä geenit, jotka testataan tämän terveysriskin osalta. Now, why so many, would you say? Miksi niin monta, taitaa tulla kysymys. That's because heart disease is not caused by a single biochemical factor. Se johtuu siitä, että sydänsairaus ei ole yhden yksittäisen tekijän aiheuttama. You have absorption of cholesterol. Siellä on kolesterolin You have
hyvän ja huonon kolesterolin. You have C3s for cholesterol buildup. Siellä on myös sellainen tekijä, että miten herkkiä sun valtimot on kolesterolille. You have high blood pressure, inflammation, korkea verenpaine ja tulehdustila. and you have possible malfunctioning repair mechanisms for damage to arteries. Ja sitten on mahdollisesti niitä korjausmekanismeja, jotka ei toimi täydellisesti. So we measure your risk for all these different genes that all tell one part of the story. Me tutkitaan sinut kaikkien noiden geenien osalta, joista jokainen kertoo yhden osan tässä tarinasta. The variation that you may have is listed in the last column, which we call genotype. Sinun variaatiosi löytyy tuolta 3. säräkkeestä ja sen nimi on genotyyppi. And based on that genotype, we can make predictions about your future health. Tuohon genotyyppiin perustuen voidaan tehdä arvio sinun tulevaisuuden terveydestä. But most importantly, how your body works today. Mutta erityisesti tuo genotyyppi kertoo meille siitä, mitä sun keho toimii tänään. Now let me stress, this is not a diagnosis. Haluan korostaa sitä, että se ei ole kyse diagnoosista. It is just an assessment of your current effectiveness of mechanisms. Se on vain arvio siitä, miten tehokkaasti sinun mekanismit toimii tänään. Those mechanisms are then matched to certain nutritional intervention strategies. Nämä mekanismit yhdistetään ravitsemusinterventiomekanismeihin. And that's how we can come up with a unique, personal, most effective nutritional intervention strategy. Ja tämän kaiken tiedon yhdistämällä voidaan saada mahdollisimman tehokas ja yksilöllisesti sinulle tehty ennaltaehkäisevä ravitsemustuote. For every process, we can define which nutrients are good for you and particularly in what level. Jokaisen näiden prosessien osalta voidaan määrittää se, mitkä ravintoaineet on sinulle hyväksi ja erityisesti se, millä tasoilla. Look at this effect of oxidative stress assessment. Jos katsotaan tätä oksidatiivisen stressin arviota, This lady has increased susceptibility for oxidative stress in her cells. tällä henkilöllä on selvästi kohonnut oksidatiivisen stressin taso soluissa. That means this person has a need of a higher dose of antioxidants compared to some others. Ja tämän perusteella nähdään, että henkilö tarvitsee enemmän antioksidantteja verrattuna joihinkin toisiin henkilöihin. Now it's known that antioxidant protection mechanisms comes from two sources. Ja me tiedetään, että antioksidanttisuoja tulee 2 lähteestä. First of all, dietary antioxidants like vitamin C or CoQ10 or beta-carotene. Ensimmäisenä niitä saadaan ravitsemuksellisista lähteistä, niin kuin koensyymi Q10 tai C-vitamiini tai beta-karoteeni. And the second one is our enzymatic antioxidant mechanisms that our body has developed itself. Ja toinen suoja meidän kehossa on ensymaattinen suoja, joka on kehittynyt meidän kehoon. GenTest provides you which antioxidants are going to be most effective for you. Ja GenHealth kertoo sinulle, mitkä antioksidantit on sinulle. Because some of those antioxidants first have to be converted into an active form in your body. Tämä siksi, että jotkut antioksidanteista täytyy ensin muokata aktiiviseen muotoon sinun kehossa. And your genetic variation determines your ability to activate those antioxidants. Ja sun genotyyppi kertoo sun kyvykkyydestä, sun kehon kyvystä aktivoida antioksidanttilähteitä. So we know which ones you need and how much of it. Ja näin ollen me tiedetään, mitä sinä tarvitset ja kuinka paljon. This last thing here shows your need for selenium. Tuo viimeinen rivi tuolla kertoo sun tarpeesta, selenin tarpeesta. Selenium is part of the activation mechanism of glutathione peroxidase, an example of an own body's antioxidant enzyme. Seleni aktivoi entsyymiä, jonka nimi on Glutathione peroxidase. glutaation peroksidaasi, ja se on sun kehossa oleva mekanismi, jolla neutralisoidaan vapaita radikaaleja. So we know that this person is in clearly a larger need of selenium. Ja tästä nähdään, että tämä henkilö tarvitsee selvästi hyvin paljon enemmän seleniumia. So think about that. Go to the supermarket today, you buy an antioxidant product. Ajattele, että jos sä menet tänään kauppaan, niin ostat antioksidanttituotteen. You just get ingredients, but you don't know which ones are going to work if you have the right amount.
Sinä saat sieltä antioksidatiivisia ainesosia, mutta et tiedä, mitkä niissä sinulle toimii ja kuinka paljon itse asiassa niitä tarvitsisit. And that's exactly what GenHealth is solving for you. Ja tämä on se ongelma, jonka GenHealth sinulle ratkaisee. We give you the right amount, Me annamme sulle juuri oikeat and we määrät give you the exact type of antioxidants. ja juuri oikean tyyppiset antioksidantit. And that is providing your body with the tools it needs. Ja siinä pystyt tarjoamaan kehollesi ne työkalut, jotka se tarvitsee. But it goes much further. Mutta me mennään vielä pidemmälle. We are able for all these different health concerns to match your unique risk profile with nutrients based on science. Kaikkien näiden terveysuhkien osalta voidaan yhdistää sinun ainutlaatuinen ja yksilöllinen riskiprofiili tieteellisesti perusteltuihin ainesosiin. So your GenTest book provides you with a list of nutrients that are in your lifestyle or in GenHealth product, exactly matching to what you need. Ja sinun GenTest-raporttisi tarjoaa sinulle listan ravintoaineista sekä lisäravinteista että sun ruokavaliosta. Ja sitten se antaa ohjeen siitä, kuinka paljon sun niitä kannattaa nauttia tai välttää. And we do that for every individual health concern. Me tehdään se jokaisen terveysuhkan osalta. And that allows us to make a summary of all dietary ingredients that we know of and how much you need specifically for your body's functioning. Ja se antaa meille mahdollisuuden katsoa jokaista mikroravintoainetta erikseen suhteessa näihin terveysuhkiin, joita on tutkittu, ja näin kertoo, kuinka paljon sinä niitä tarvitset. And every ingredient has a different requirement for the different health concerns that we test for. Jokaisella ravintoaineella on erilainen tarve ja vaikutus jokaiseen terveysuhkaan, jota testataan. And in the end, we come to an overall advice. Ja näin lopuksi saadaan yhteenveto. And here you see the list of ingredients that we currently include in GenHealth. Tässä on lista niistä ainesosista, jotka sisältyy GenHealthiin. There are 36 ingredients. Niitä on 36. And most of them are scaled according to your DNA genetic variation. Ja niistä valtaosa on mitoitettu sinun genotyyppisi mukaisesti. It's all the vitamins, minerals, omega-3 fatty acids, Siellä on vitamiinit, mineraalit ja omega-3-rasvahapot. and some specialty ingredients, for example, like MSM, Sekä muutamia erityisiä ainesosia, niin kuin MSM, and 5 different superfood extracts, sekä 5 superhedelmäuutetta, which are unique and very strong synergistic antioxidants. joilla on ainutlaatuinen ja hyvin vahva synerginen antioksidanttivaikutus. Now that allows us to come up with matching your biochemistry. Tämä tekee mahdolliseksi sen, että me voidaan tehdä ainutlaatuisesti sinun biokemiaan sovitettu ravitsemussuositus. And for most people who buy ordinary products, the reference point is the RDA, the recommended daily calories. Silloin kun valtaosa meistä ostaa ravitsemullisia tuotteita, niin se mitä me saadaan on se suositus päivittäisannos. And the is a middle value. Suositeltu päivittäisannos, RDA, on sellainen keskiarvoa. And that means half of the population gets too little and half of the population gets too much. Se tarkoittaa sitä, että puolet saa liikaa ja puolet liian vähän. We determine with GenTest exactly where you are and how much you need. GenTest määrittää tarkalleen sen, missä sinä olet ja kuinka paljon tarvitset. Sometimes it's more, sometimes it's less. Joskus se on enemmän, joskus se on vähemmän. Just what you need. Mutta aina tarkalleen sen verran, kuin sinä tarvitset. The second partner we found in our world is a manufacturing partner. Toinen partneri, kumppani, joka löydettiin, oli tuottaja. Because it's great to read a book about yourself in the form of GenTest, but of course it all comes down to where can I get those ingredients. Onhan mahtavaa lukea kirja sinusta. GenTest-raportti on upeaa luettavaa, mutta kysymys on, mistä saat tuotteen, josta saa nämä ainesosat juuri näissä määrissä. Yes, you can go to the health food store and try to buy all these different ingredients in all the exact levels that your body needs. Kyllä toki voit mennä ravintolliseen myyvään liikkeeseen ja yrittää ostaa nämä ainesosat juuri niissä määrissä, kun sun keho tarvitsee. But let me tell you, that's not easy. Mutta voin vakuuttaa, että se ei ole kovin helppoa. GenLife made that easy for you. Mutta GenLife teki sinulle helppoa. We have found the right partner that can make GenHealth. Meidän täytyy löytää se kumppani, joka voi tehdä
GenHealthin. It is the first truly personalized nutrition prevention product. Se on ensimmäinen aidosti yksilöllinen, ravitsemuksellinen, ennaltaehkäisevä tuote. Yes, there are companies on the market that produce maybe 2, 3, 4 different products and separate the population in those 4 categories. On yrityksiä, jotka valmistaa 3, 4 tai 5 erilaista tuotetta ja jakaa asiakkaansa kategorioihin. We go further. There are no 2 products alike in our customer. Me mennään askel pidemmälle. Meidän asiakkaissa ei ole 2 täsmälleen samanlaista tuotetta. Well, there's one exception. No on siellä kyllä yksi poikkeus. We had a identical twin couple being tested, so of course because they have identical DNA, they have exactly the same. Olemme testanneet identtiset kaksoset, koska heillä on identtinen DNA, niin heidän tuotteensa on täsmälleen samanlainen. The ingredients in GenHealth are selected based on solid, more than 10 years level of scientific information. GenHealthin ainesosat on valittu sen perusteella, että niistä löytyy yli 10 vuoden luotettava ja puolueeton tieteellinen tutkimustausta. You can read on our website the list of scientific references that we have used to develop GenHealth. GenLife-netistä löytyy lista meidän tieteellisistä viitteistä, joihin voit. Quite impressive. Se on hyvin vaikuttava. But those studies come to an average recommendation or study result. Näissäkin tutkimuksissa päädytään keskimääräiseen suositukseen. And we provide you only what you need. Mutta me tarjotaan sinulle täsmällisesti sen, minkä sinä tarvitset. That is really unique. Se on hyvin ainutlaatuista. Now our product also has a little bit of different delivery form. Meidän tuotteessa on myös hiukan poikkeava jakelukanava. And that's because we also wanted to solve another very relevant issue in dietary supplementation. Ja se johtuu siitä, että me haluttiin ratkaista myös toinen hyvin ajankohtainen ongelma lisäravinteiden käytössä. Mostly ingredients taken capsules are not very well colored. Useimmiten ainesosia, joita käytät lisäravinteena on tableteissa ja ne ei imeydy kovin tehokkaasti. And that's simply because you take them in one capsule and they are set free in our GI tract at the same time at the same place. Se johtuu siitä, että kun sä otat lisäravinteen yhdessä tabletissa, niin se vapautuu kanavassa samanaikaisesti ja silloin syntyy kilpailua imeytymisestä. And that means there is competition in absorption. Ja se saa todella aikaan sen, että ainesosat eivät optimaalisesti imeydy. We pack the individual ingredients in different microtransporters. Me pakataan yksittäiset ainesosat mikrotransportereihin. And they all have a release time in our GI tract. Ja niillä kaikilla on oma vapautuminen meidän ruoansuojeluskanavassa. Some microtransporter releases their ingredients early in the small intestine, some later in the big intestine. Joidenkin mikrotransporterien sisältämä ainesosa vapautuu aikaisemmin ruoansuojeluskanavassa ohutsuolessa ja joidenkin myöhemmin paksusuolessa. And that's how we can separate ingredients that would otherwise interfere with each other's absorption. Ja näin voidaan erottaa toisistaan ne ainesosat, jotka muutoin kilpailisivat imeytymisestä. We can make sure that fat-soluble vitamins are being released in fatty environments. Me voidaan varmistaa se, että rasvaliukoiset ainesosat vapautuu ympäristössä, jossa rasva on saatavilla. Sometimes we pack ingredients together, like calcium and vitamin D, because they help each other in being absorbed. Ja joskus pakataan ainesosia yhteen, esimerkkinä tästä kalsium ja D3-vitamiini, koska ne tarvitsevat toisiaan imeytyäkseen. A revolutionary concept. Tämä on vallankumouksellinen konsepti. Most food scientists know that they want to achieve this, but haven't been able to. Useimmat ravintotieteilijät tietävät, että tämä täytyy saavuttaa, mutta se ei ole tähän mennessä ollut mahdollista. We are the first player with a truly personalized nutrition product. Me ollaan ensimmäinen aidosti yksilöllisen ravintolisätuotteen tarjoava yritys. GenTest tests you for your biochemical variations. GenTesti testaa sinun biokemian variaatiot. We provide the ingredients into maximum absorbable state. Ja tarjotaan sinulle ainesosat, joiden imeytyminen on myös optimoitu. And we do so to make your body function optimally.
Ja me tehdään se siksi, että sun keho voisi toimia mahdollisimman optimaalisesti. When you look about a normal life, we see a curve that I call the life quality curve. Kun me mietitään meidän elämää, niin sitä voidaan mieltää kaareksi, jota voidaan kutsua nimellä elämänlaadun kaari. Typically, your body functions at its maximum height at the age of 25. Tyypillisesti keho toimii mahdollisimman hyvin, kun sä oot noin 20-vuotias. And then it slowly starts to decline a bit. Ja sitten se alkaa hitaasti heikkenemään. And then at the end of your life curve, it goes quicker and quicker until you die. Ja sitten loppua kohteen se lasku kiihtyy. And when do people go to a doctor? Ja milloin sinne lääkäriin mennään? They go to a doctor when they have a physical problem. Lääkäriin mennään, kun on fyysinen ongelma. So that's not in the top of the curve. Ei tuolla huippukohdassa. That is late in the curve. Se on siellä kaaren myöhäisemmässä And when vaiheessa. they go to a doctor, they get a pharmaceutical. Kun he menee Going to provide a beneficial effect. hyödyllinen terveysvaikutus. And that beneficial effect gives a relatively small addition to the life quality curve. Ja se jatkaa elämänlaadun käyrää hiukan. But we need to realize that we can intervene in the optimal function of our body way earlier in that curve. Mutta meidän täytyy huomioida se, että meillä on mahdollisuus vaikuttaa meidän kehon optimaaliseen toimintaan paljon aikaisemmin tuossa elämänlaadun kaarella. If we know what our body needs through the means of GenTest, Jos me tiedetään, mitä meidän keho tarvitsee GenTestin avulla, we can start prevention. We should start prevention so much earlier. me voidaan aloittaa, meillä on mahdollisuus aloittaa ennaltaehkäisy huomattavasti aikaisemmin meidän elämässä. And that means the overall effect of GenHealth, of prevention, is so much bigger on the life quality curve than medication. Ja se tarkoittaa sitä, että GenHealthin vaikutus meidän elämänlaadun on huomattavasti suurempi kuin sen lääkkeen vaikutus silloin, kun ollaan sairastuttu. That's exactly what we want to achieve with GenHealth. Ja se on täsmälleen se, mikä me halutaan GenHealthin avulla saavuttaa. Know what you need and give only what you need. Halutaan tietää, mitä tarvitset, selvittää, mitä tarvitset ja antaa sinulle täsmälleen se. And I'm saying it again, if you have been taking nutritional supplements today, Sanon sen uudestaan, että jos sä oot käyttänyt ravintolisia tänään, companies have made a product and then told you why everybody needs that product. yritys on tehnyt tuotteen ja sen jälkeen asiakkaalle on kerrottu, että kaikki juuri tämän tuotteen tarvitsevat. We turn the offer around. Me käännettiin pöytä tämän tarjouksen osalta. First, we find out what you need, Ensin selvitetään, mitä sinä tarvitset, and then we give you what you need. ja sitten annetaan sinulle täsmällisesti se, mitä tarvitset. That is nutritional breakthrough. Se on ravitsemuksellinen läpimurto. And today, it's available through GenHealth. Ja tänään sen voi saada GenLifeilta GenHealthin muodossa. Ladies and gentlemen, I'm very excited about this product, as you can see, and I hope you learned a lot tonight. Hyvät naiset ja herrat, me ollaan todella innostuneita tästä tuotteesta, niin kuin näkyy, ja toivotaan, että olet oppinut paljon tänään. Now we're open for questions, and there's a chat window where you can type in your questions, and we go through them one by one. Seuraavaksi otetaan suosikkiosio, joka on kysymyksiä ja vastauksia, ja käydään niitä läpi. I'm going to ask if Maria can translate some of the questions. Ja tässä teen vähän käännöstyötä Peterille näiden kysymysten osalta. Can you go all the way to the bottom? Yes. Good evening. That's Jason. So first of all, there's a lot of feedback about the video, and our friends here are saying that it was very good. Good. That's good to hear. It's going to be available from tomorrow. And then we get some feedback on the quality of the sound. There's a couple of comments in the chat, and I have a couple of WhatsApp discussions confirming the same. But let's go to the questions. If you could, that it is all questions about. Yeah, unfortunately, there are no questions. What we got is feedback on the quality of the sound, and there is also a fix on it that says please try reconnecting, and that works. Okay, very good. Pahoitellaan, että jos on ollut äänenlaadussa haasteita ja hankaluuksia, täällä fiksauskin löytyy, siellä on neuvot, että kannattaa valita sitä reconnectia. We do have one question from Janne. Moikka Janne.
Janne is asking that, do we have to use supplements from anybody else if we are using GenHealth? Well, if you're looking at, Jana, thank you very much for your question. If you're looking at getting an optimal health today, then GenHealth is enough. Jos sä ajattelet optimaalista hyvinvointia ja terveyttä tänään, niin GenHealth on tarpeeksi. Now, only in specific cases when you have, for example, a certain health condition that requires you some extra ingredients, then it makes sense to get something on top of it. Toki on erityistapauksia, joissa syystä tai toisesta esimerkiksi lääkityksen takia tarvitaan jotain ainesosaa vähemmän tai jotain enemmän, niin silloin on mahdollisuus tehdä muutoksia tuotesisältöön. It's a very simple question, but it's a very simple answer as well. Kysymys on ihan tosi yksinkertainen ja vastaus on samalla tavalla simppeli. Any other questions? Onko muita kysymyksiä? We'll wait for a few seconds. Yes, kiitos. Yeah, thank you very much. Kiitos, Janne. The promotion video at the beginning was perfect. Yes, it is. Well, Hanu, you will. We have a question from Marjut. Marjut is asking that is GenLife going to take it into account if we have a sickness already diagnosed? That depends on you. We cannot measure or test or know about a certain health condition that you already have. But if you tell us that you, as a result, you need something extra, we can make that happen for you. Kiitos Marjut hyvästä kysymyksestä. Me ei GenTestin perusteella tiedetä, jos sulla on joku sairaus olemassa, jos on sairaus diagnosoitu, mutta on mahdollista, että kerrot meille siitä diagnoosista ja sitten se voidaan ottaa sun tuotesisällössä huomioon. All right. I think we're through the questions, Maria. I think you're through the questions for tonight. I hope you enjoyed this webinar. It will be made available to you in our Gen app. You can review it and share it with other people. Toivottavasti nautit webinaarista. Kiitos, että olitte meidän kanssa tänään. Tämä webinaari tullaan jatkamaan GenHealthista, josta sen voi kuunnella uudestaan. Now keep track of the Gen app calendar as well, because it shows you when and where we are and when new webinars are being hosted. GenHealthissa on myös kalenteri, jota kannattaa seurata. Siellä on lista siitä, mistä meidät milloinkin löytää, ja siellä on myös webinaarilistat ja webinaarilinkit saatavilla. My name is Dr. Peter Verdem. Mun nimi on Dr. Peter Verdem ja minä olen Maria Kultunen. And we wish you a very pleasant ja toivotetaan oikein miellyttävää sunnuntai-iltaa. Kiitos.